Tervehys ja tervetuloa hei uuteen videoon. Tällä kertaa ollaankin Samin kanssa sitten täällä Rovaniemen rajavyöhykkeellä lintumettässä ja tavoitelintuna olisi sitten teeri tai metto. Nukutaan tarpialla ja kokkaillaan tuossa vähän ruokaa. Nautihan videosta. Kahdesti kuuluu semmonen niinkö eilen niinkö oli se siipien läpötys. En näe! Osuuko? Tästä noustaan siis vaan ihan joku 500 metriä tohon pienen vaaran päälle. Niin on mukavampi leiripaikka siinä kuin tuossa märän tien vieressä. Sen takia ei olla pakattu mitenkään hyvin, vaan otettiin vaan ihan laatikot ja pussit kantoon, kun on niin lyhyt kävelymatka. Vielä 100-200 metriä, niin siihen laitetaan leiristi. Mitä siellä sanoit matkalla kuulu? Hei, tässä kantomukavuus on huipussa. Oliko pari lintuakin? Pari pyytä lähti tuo. Hikihän se silti kerkesi tulemaan, vaikka ehkä 15-20 minuuttia käveltiin. Tehdään pikku eväsleivät reppuun mukaan ja lähdetään ekalle rundille kiertelee varmaan tätä vaaraa. Käydään ehkä kiertään tää kokonaan ympäri ja sitten tullaan keitteleen kahvit ja tehdään uutta suunnitelmaa. Sillä näin alkuun. Näitkö mikä oli? Teeri. Se oli nyt toinen kerta kun näkyy jo, tai lähti silleen ampumaan etäisyydeltä lentoon, mutta arkoja on. Kuultiin tuolta kauempaa. Sitten hiippailtiin, että ei päästä ampua. Ne oli tuolla Samin puolella tällä kertaa. Tää luo aina lisää motivaatiota, että tulee tälleen tasaisesti näitä tilanteita. Käydään katsomassa tuo aukon laitatuista ja pikkuhiljaa aletaan nouseen tuonne leiripaikalle. En näe! Osuuko? Häh? Lähti! Tästä lähti vielä! No niin, herra saatu kiinni tältä metsän siimeksessä. Mikä oli tilanne? Tuosta lähti metsäsaarekkeesta niin 3 kappaletta teeriä, teeripoikue, 2 ammuin. Pikkusen jäi perästä jälkeen. Semmosta se on. Uuteen yritykseen. Uutta kohta. Ei ole helppoa tämä homma, mutta eikä ole kevyttäkään. Alkaa aurinko laskemaan. Alkaa päivä olleen paketissa. Tultiin tähän aika lähelle lähtöpaikkaa, mutta tästä löytyikin hienompi leiripaikka. Meillä on oma leiri 100 metriä tossa, niin mehän siirrytään tähän näin. Omaa kamppeet. Mahtava paikka.
Näin me saatiin tulet tehtyä ja penkki valmisteltua ja drone ilmaa. Niin aletaan ruuan tekoon ja ruuaksi olisi tällä kertaa mitäs siellä on? Fusilli carbonarasta plus kalkkunanakka. Kalkkunanakka ja kylkeen tekee hyvää. Ai. Sinänsä onnistunut päivä. Lintuhavaintoja useampi, mutta pari pummia, että ne kuuluu lajiin. Ja huomisen tavoite niin saada yksi isompi lintu niin pakkaseen joulupöytään. Siihen mie pystytin tarpi tuohon kalliolle. Tuossa on siis notskipaikka vieressä, niin ollaan lähellä ja saa kuitenkin sitten vähän suojaa tuulelta. Laitoin tuon toisen puolen tuohon melkein maata vasten ja toisen vähän ylemmäs. Kello alkaa olleen kohta 9 ja tässä vielä hetki istuskellaan ja jossain kohtaa sitten painetaan tuonne pehkuihin. Huomenna sitten aamuhämärissä heräillään ja puretaan leiriä. Syvän tässä aamupala. Sitten kun alkaa tulemaan vähän valoa, niin lähdetään tästä käppäilemään tuohon autolle ja käydään tien toisella puolella hakemassa ne teeret pois, mikä tänään jäi kummittelemaan. Se on selkeä homma. Ei muuta kuin kauniita unia ja palataanpa huomenna asiaan. Huomenta. Ollaan tässä vähän myöhässä aikataulusta, mutta tuuli on noussut ja aikamoinen tymää tuolla, niin eipä sille mitään voikaan, että haastavat on keliolosuhteet. Mutta kyllä me tästä kohta noustaan ja laitetaan tuleet, puretaan leiriä ja lähdetään kattelee, että miten näkyisi lintuja. Miten Samia nukuutti? Aivan hyvin. Niinkö tukki? Niinkö tukki nukku? Oliko kylmä? Ei. Kyllä itekin hyvin pärjäs täällä. Sain tuohon notskin tehtyä, niin saadaan alkaa aamupalan tekoon heti kun Sami tuolta nousee, mutta aivan mahtava auringonnousu tuli. Heti väistyi kaikki tymää ja alkaa paikat kuivumaan. Niin ei sitä olisi tuossa näinkö leiriolosuhteissa niin voinut edes. Tai olisi voinut tietenkin haaveilla, niin kuin eilen haaveilikin siitä aikaisesta lähöstä, mutta kyllä se vasta nyt pitää lähteä. Meidän pitää tänään tosiaan 12 aikaa lähteä takaisinpäin, kun Samilla pitää olla yhdeltä keskustassa. Niin kyllä tässä jotakin kerkeä tekemään.
Ei mennytkö muutama minuutti. Pilvet tuli ja tuuli yltyy. Näkyvyys 30-40 metriä. Haastavaksi meni keli taas. Toivotaan, että vähän paranee. Semmosta se on täällä. Luonnonarmon alaisena. Autolle päästiin ja ilman karttaakin suunnistettiin, että hyvin meni. 1,5 tuntia tässä olisi aikaa. Niin me käydään tuolla kattoo, olisiko pomppulinnut näköisellä. Jätän tällä kertaa Soniin kyllä tänne, kun on niin kostea keli, niin mie en halua tätä, siis tän järkkäri. Niin jätän tän tonne ja otan vaan tuon action-kameran mukaan, niin sillä saa taas, jos tulee toimintaa niin kuvailtu. Niin palataanpa sitten. Niin selvät äänet suoraan tuolta eestäkö voi tulla. Sami on jossain tuolla vasemmalla vähän huonossa paikkaa. Mun pitää lähteä koukkaan vähän tuolta oikealta. Siinä oli 2-3 teertä. Siinä aukealla mitä seurattiin, mutta tai 1 oli toisella puolella ja 2 oli toisella. Niin kaukaa lähti ja sitten ei ollut enää aikaa lähteä sen yhden perään, kun pitää lähteä sinne keskustaan. Mitäkä mietteitä? Eipä mitään. Havaintoja oli taas, mutta ei ampuma holle. Millaista se on? Pitääkö se ensi viikonloppuna tulla? Joo. Ensi viikonloppuna tullaan uudestaan. Otetaan varmaan teltta mukaan. Ja samoille paikoille. Niin ensi viikonloppuna sitten syödään teertä ja perunoita. Hyvät ruuat. Katsotaan, jos saataisiin Villekin mukaan. Ei mitään, hei, kiitos, että katsoit tämän video. Painahan peukkua ja mikä piti ottaa? Mikä se piti ottaa? Kanavatilauksen. Ja nähdäänpä ensi videolla. Moro!